juttu lähti siitä, että me ollaan myös ravintolayrittäjiä, eli meillä on meidän pieni ravintola Kuurna tuolla noin Kruunuhaassa, ja oltiin pitkään kyllästytty siihen, että emme saaneet tarpeeksi luomuvihanneksia ja hedelmiä meidän ravintolaan, ja me kuulimme sitten, että Hakaniemen hallissa oli aikoinaan semmoinen kuin luomupuoti, hallin luomupuoti, ja he etsivät jatkajaa heidän puodille, ja päätettiin, että se on meidän seuraava semmoinen looginen askel tähän, mikä auttaa meidän ravintolayritystä myös, mutta ihan vaan myöskin sen takia, että meidän mielestä tämä niin kuin Hakaniemen halli on upea paikka ja on ihana olla myös osa tätä paikkaa. Esimerkiksi mä olin kertomassa yhdelle herrasmiehelle mun tyyli, mitä mä olisin valmistanut Savoinkaalta, ja sitten mä huomasin silmäkulmasta, että oli yksi toinen asiakas, yksi nainen, joka alkoi hidastaa hänen askeltaan, kun hän kuuli, että mä olin antamassa pientä ohjetta. Ja sitten mä annan tänne herrasmiehelle sen ohjeen loppuun, ja hän osti sitten tätä Savoinkaalta. Ja sitten heti kun se mies oli lähtenyt pois, niin sitten se nainen tuli. Se oli tehnyt kierroksia ja sitten oli tullut äkkiä takaisin. Ja sitten, voitko kertoa mullekin, että mikä se oli se ohje? Niin se oli jotenkin tosi kivaa, että sitä kautta hänkin innostui sitten, ja hänkin sitten hankki tätä Savoinkaalta. Ja se on ehkä semmoinen asia, mikä sitten oikeasti toi on semmoinen yksittäinen tarina, mutta se toistuu aika paljon, että jengi niin kuin voi tulla tänne ja sitten kysyy meiltä, että hei, mitä tälle voi tehdä tai mitä tälle voi tehdä tai onko tämä niin kuin parhaimmillaan nyt. Niin se on ehkä se, mikä tekee just meidän duunista niin kuin tosi tärkeää ja ihanaa.